Heippa kaikille! Rautajärven kunnan hyvinvointipalveluilta Pipsa on täällä kameran takana ja tultiin liikunnanohjaaja Marjutin kanssa halailemaan tänne Simpeleelle tehtaan puistoon vähän puita. Mutta oliko sinulla Marjut joku venyttelyjuttukin? Oi, joo, kyllä. Otetaanhan vähän venyttelyäkin tähän vinkkiin. Eli ota hyvä asento, seiso tukevasti, hartiat alhaalla ja lähde pyörittää hartioita. Pyörität siitä, mikä on hartioiden hyvä tänä päivän liikelaajuus. Semmoinen 5-6 kertaa taas. Vaihda toiseen suuntaan. Ja hyvät pyöritykset. Sen jälkeen jätä hartiat keskelle alas. Pidä leuka samassa tasossa. Kierrä katsetta. Ensin oikealle. Sitten vasemmalle, omaan tahtiin. Ja se 5-6 kertaa on taas hyvä. Jättää hartiat edelleen alas, vie leukaa. Ensin alas. Ja sitten nostat mahdollisimman ylös. Taas alas. Ja ylös. Muista semmoinen itsellesi sopiva tahti, kun teet. Sitten palautat katseen eteen. Siirrytään tähän rintarankaan, yläselkään. Pyöristä selkä ja aukaise rintaranka mahdollisimman hyvin. Pyöristys ja aukaisu. Ja tahti on taas sellainen, kuin itsestäsi tuntuu sopivan. Otetaan vielä yksi kerta ja aukaistaan hartiat on hyvin alhaalla. Muutama venytys jaloille. Tällöin voit käyttää jotakin tukea apuna. Minulla on nyt tässä tämä ihana kuusi, mistä saa vahvan hyvän tuen. Ota tuesta kiinni, vie toinen jalka taaemmas, tarkista, että varpaat näyttää samaan suuntaan. Putoat alas ja työnnät vielä lantion eteen. Haetaan venytystä lonkan koukistajaan ja etureiteen. Ja hyvä, muista vähän viilata tätä asentoa, koska ollaan vähän eri rakenteisia ja eri kokoisia. Niin jos ei se juuri tässä kohtaa se venytys tunnu, niin muuttelet vähän, että löydät oikein venytyskyvyn. Ja sitten vaihdetaan sama toisinpäin. Varpaat samaan suuntaan, putoat alas ja käännät lantion tänne eteen lonkan koukistajaan. Jos tasapaino on hyvä, et tarvitse puuta tai muuta tukea itsellesi. Ja lasku 10-20 ja toistat sen sitten uudestaan. Haetaan myös pohkeeseen akillesjänteeseen venytystä. Painat jalan tuonne taakse ja taas tuot lonkkaa eteenpäin. Toki minulla on nyt tässä tämä upea kuusivanhus, jota vasten minä voin tehdä myös tämän toisenlaisen venytyksen. Eli nostan varpaan vasten puuta ja taas tuon lonkan seudun lähelle sitä, mihin me on nostanut varpaat, on se sitten seinälle tai tällainen puuta vasten. Ja lasku 10-20, voit toistaa uudestaan. Ja otetaan vielä jalan takaosa. Viet jalan eteen, varvas ylöspäin ja taivut sinne kohti etumaisen jalan varpaata. Ja rauhallinen hyvä venytys. Ja vaihdetaan vielä toinen puoli. Varpaat näyttää taas eteenpäin ja taivut etumaisen jalan päälle. Toista venytykset itselle sopiva määrä. Eiköhän myö Pipsa vielä oteta energiaa näistä puista tähän tälle päivälle ja suoritetaan oikein ihana vahva halaus. Kyllä. Moi moi. Moikka.